Tervetuloa seuraamaan maastojousi ammunnan vuoden 2010 Suomen mestaruus kilpailuiden semifinaalikierroksi. Ja ensimmäisenä semifinaalina on vaistojousi luokka. Kyseessä on yleinen luokka, jossa neljä parasta, jotka ovat Pasi Ahjokivi, Markku Rautiainen, Lindberg Suune ja Viljanen Anne, ampuvat siten, että Suune ja Markku ampuvat vastakkain. Siinä Markku ampui ensimmäisen nuolansa, Suune virittää, valmistautuu omaan ammuntaansa. Vaistojousihan on luokka, jossa on pelkkä jousi, siinä ei saa olla tähtäimiä, ei painoja. Jousen tulee mennä lenkistä läpi, jonka halkasia on 12 cm, eli se on hyvin pelkistetty jousi. Kuitenkin selvästi näkee, että tämä on tämmöinen nykyaikainen jousi, metallirunko, lavat ovat lasikuitua tai muuta modernia välinettä, nuolet on perinteisesti alumiinin tai alumiinihiilikuidun yhdistelmiä, joskus hiilikuitua myöskin. Tässä vaistojousiluokassa, kuten yleensäkin maastojousiammunnassa, ammutaan kolme nuolen sarjoina matkoilla, jotka vaihtelevat 5 metristä 50 metriin. Ja tässä ensimmäisellä rastilla ammutaan 25 metrin matkaa siten, että taulun koko on 40 cm. Keskusta, josta saa 6 pistettä, niin sen koko on 4 cm, eli aika pieni kooltaan. Ja vaistojousi on haastavin laji siinä, että tosiaan ei ole mitään apuvälineitä, jolloin osumatarkkuus on ei ehkä ihan niin hyvä kuin muilla luokilla, mutta siitä huolimatta huippuvaistoampujat ampuu erittäin hyvin, hyvin pieniin nippuihin. Ja tässä seuraavassa parissa ampuu sitten vastakkain Anne Viljanen ja Pasi Ahjokivi. Ja Pasi Ahjokivihän voitti maailmanmestaruuden Unkarissa, nimenomaan maastojousiammunnassa, vaistoluokassa. Ja Pasi virittäytyi ensimmäiseen nuoleensa. Ja kuten huomaatte, niin yleisessä luokassa voi ampua myöskin naiset, eli naiset voi osallistua halutessaan myöskin niin sanotussa entiseen miesten luokkaan. Ja Anne Viljanen on sitten tässä yleisessä luokassa pärjännyt niin hyvin, että pääsi neljän parhaan joukkoon loppua tähän näin semifinaaleihin. Kilpailuhan on todellakin alkanut jo edellisenä päivänä. Silloin ammuttiin Espoon Ryssänniitun metsäradalla. Aivan tavallinen kilpailu, tavallinen siinä mielessä, että siinä on vain laskettu pisteet. Ja nyt tässä finaalikierroksissa parhaat pisteet, kokonaistuloksen saanut Pasi Ahjokivi on saanut vastaansa neljänneksi sijoittuneen Anne Viljasen. Alkukilpailussa Pasi ampui 331 pistettä ja Anne Viljanen 255 pistettä. Ja tässä näkyy myöskin, miten tyypillisesti vaistojousilla nuolen perä on hyvin lähellä silmää ja tyypillisesti vaistojousiampujat tähtäävät nuolen kärjellä tauluun. Ja kun kaikki neljä ampujaa on ampuneet omat nuolensa tauluun, niin sen jälkeen mennään taululle, kerätään pisteet, merkataan ylös ja sen jälkeen siirrytään seuraavalle rastille. Ja ensimmäisen rastin jälkeen Suune johtaa Markkua 4 pisteellä. 4 pistettä ei vaistojousessa ole mitenkään merkittävä ero, vaikka ammutaankin vain 4 rastia näissä semifinaaleissa. Koska vaistojousella niin helposti voi käydä niin, että yksikin nuoli, vähän huono laukaisu, huono suoritus, niin pisteitä voi karista jopa 6. Kun kullakin nuolella voi 6 pistettä saada, niin silloin
helposti käy niin, että pienellä lipsahduksella niin vaihtuukin johto. Lauantai alkukilpailussa Rautiaisen Markku ampui 260 pistettä, sijoittui toiseksi, ja Suune Lindberg 260 pistettä tuli sillä kolmanneksi. Eli herroilla oli tässä vaiheessa vain yhden pisteen ero. Tämä toinen rasti, mitä ammutaan, niin tämä on 15 metrin niin sanottu tipu, eli taulun halkaisija on 20 senttimetriä ja kuuden pisteen renkaan koko on vain 2 senttimetriä, eli se on hyvin pieni kooltaan ja vaatii todella tarkkaa kättä ja tarkkaa silmää siihen osuun. Ampujista aina näkee suorituksen jälkeen, että kuinka tyytyväisiä he ovat siihen suoritukseensa, ja välillä ilme kertoo hyvin paljon, että kuinka se suoritus menikään. Annelta hyvin pitkä tähtäys. Jousi ammuntaa vähän turhankin kauan aikaa odotti laukaisua. Ahjokiven Pasi, joka on harrastanut 5 vuotta ammuntaa, mikä on jousiampujalla aika vähän, mutta toisaalta niin jousiammunta on laji, jossa voi aloittaa myöskin vähän lainausmerkeissä iäkkäämpänä. Ei tarvitse heti nuorena aloittaa. Tietysti nuorena aloittaessa niin ura on pitkälti. Ja tässä näkyy myöskin samalla nyt, miten vaistojousiammunnassa jännettä pitkin kiivetään. Eli riippuen siitä, kuinka pitkää matkaa ammutaan, niin otetaan joko sieltä aivan nuolen alta kiinni, tai sitten lasketaan alaspäin, jolloin saadaan sitten tähdättyä paremmin ja sillä tavalla saadaan sitä nuolen kärkeä käytettyä tähtäyspisteenä. Eli ottamalla alempaa kiinni, niin nuoli lentää vähän alaspäin, ylempää kiinni, se lentää pidemmän matkaan. Siinä näkyy tulokset, jossa myöskin taulun lyhyillä matkoilla ammutaan jokainen nuoli eri tauluun. Seuraavana onkin sitten jo kolmas rasti vuorossa. Ja siinä on Markku siirtynyt johtoon 3 pisteellä, ja nyt sitten ammutaankin 60 senttimetrin tauluun ja matka on 35 metriä, ja siinä ammutaan veden ylitse, eli täällä Tapiola Gardenin hotellin vieressä sieltä terassilta ammutaan vesilammikon yli, ja tyypillisesti maastojousiammunnassa, kun ammutaan sekä annettuja matkoja että myöskin arvioitavia matkoja, niin matkan arviointi on hyvin haastavaa, koska vaistojousella niin nuolen nopeus on sen verran paljon hitaampi kuin vaikkapa taljajousella, että se pienikin matkan arviointivirhe merkitsee hyvin suurta pudotusta tai nousua siihen nuoleen, jolloin se osuu tauluun ei niin hyvin kuin toivoisi. Ja tuossa näki myöskin nyt Suunen ammunnassa hyvin tämän nopeuden, että tyypillisesti vaistojousilla ammutaan hyvin nopeasti. Että tähtääminen on 2 sekuntia silloin, kun suoritukset menee todella nappiin. Ja vuorossa ovat Anne ja Pasi. Ja ampuma-aikahan on hyvin rajallinen. Nyt Markku, muistatko ulkoa nykyisen säännön mukaan? 3 minuuttia on ammunta-aika. Joo. Ja 3 minuutissa ne 3 nuolta täytyy ampua riippumatta siitä, että tuleeko
kissojen ja koirien verran tuulta tai sadetta. Nythän tässä tapauksessa niin keli on mitä ihanteellisin, aurinkoinen, poutasää, ei tuulta, jolloin ei ole sitä ongelmaa ampujilla, että pitäisi ottaa huomioon tuulen puuskat tai sitten vaikkapa sateen vaikutus nuoleen. Että se on helposti, nuoli voi lentää sivuun tuulen vaikutuksesta jopa parikymmentä senttimetriäkin tämmöisellä matkalla. Ja samalla tavalla sadekin vaikuttaa, rankkasade etenkin, niin vaikuttaa osumiin. Tässä näkyy myöskin hyvin, kun katsoo ampujia heidän suoritustaan, niin vetokäsi, kun he virittävät jousen, kuten tässä Pasi tekee parhaillaan, otetaan hyvä ote jousesta, kiivetään siinä jänteellä oikeaan matkaan, sen jälkeen viritetään jousi, vedetään vetokäden oikealla kädellä voimakkaasti, jolloin laukastessa käsi selvästi jatkaa matkaansa taaksepäin, koska se veto tulee nimenomaan sinne suoraan taaksepäin suuntaan. Ja sillä varmistutaan se, että se suoritusvirhe tai tuulen puuskat ei pyri heilauttamaan jousta siinä laukastessa. Ja sitten onkin jo viimeinen rasti tässä semifinaalissa vuorossa. Siinä ammutaan 45 metrin matkalta isoimpaan tauluun, jonka halkaisija on 80 senttimetriä, jolloin se suurin kuutosen antava keltaisen keskiö, niin se on vain 8 senttimetriä halkaisijalta. Ja niin oli 3 pistettä eroa 3. rastin jälkeen, eli tämä on tyypillinen tilanne siinä, että jokainen nuoli ratkaisee tässä kisassa, koska vasta viimeisen nuolen ampumisen jälkeen voi olla varma, että mikä on lopputilanne. Ja varmastikin ampujat vähän miettii, että mitäs tuli tehtyä. Ja siinä oli semifinaalin viimeinen nuoli näiltä herroilta. Vuorossa Anne ja Pasi. Ja pisteero on näköjään 12 pistettä tällä hetkellä, eli siinä mielessä Pasi on vakuuttavassa johdossa. Tosin 18 pistettä viimeisellä rastilla mahdollistaa sen, että voi vielä jotain sattua. Tosin Pasi on kyllä hyvin vakuuttavasti ampunut. Ja siinä mielessä voi ajatella, että Pasi saanee tämän semifinaalin vietyä voittoon. Pisteerolla ei sinänsä ole väliä. Tässä kilpaillaan voitosta ja finaalit aloitetaan uudestaan laskemalla pisteitä nollasta. Ja tasatulosten sattuessa niin viimeisellä rastilla ammutaan sitten uusinta nuolia ja päädytään viime kädessä siihen, että jos uusinta nuolit antaa edelleenkin tasatuloksen, niin uusitaan enimmillään 3 kertaa ja sen jälkeen mitataan, jolla viime kädessä varmistutaan, että jompikumpi aina selkeästi voittaa ja pääsee sitten jatkoon tai loppuottelun kautta pronssiotteluun. Ja vaistojousihan on haasteellinen siinä, koska ammuttaessa esimerkiksi mäkeen, jossa ollaan vistossa
niin on haasteellista pitää jousi suorassa. Jos jousi on vinossa, niin silloin osumat menee myöskin sivuun. Semifinaalien perusteella vaistojousi ammunnan kultaattelun pääsivät Pasi Ahjokivi voittamalla Anne Viljasen tuloksella 52-38 vastaan ja Markku Rautiainen voittamalla 39 pisteellä Suune Lindbergin 36 pisteen suhteen. Eli tosiaan Pasi Ahjokivi ja Markku Rautiainen ampuvat kultaottelussa ja Anne Viljanen ja Suune Lindberg pronssiottelussa.